Siostoparaatoin, hoit voi Loris Vorjak. Hallo, kovillon seurutsi Loris tui. Vau, tetko tarui happesehteeket. Achos, päätui näitä ruoan tui raksam. Jee, tää on kor. Vau, tui on raksam hätiu achos api torramtaa tomette kahhuena momentet. Akapet, mä kanneni kampene band, akapet mä kanneni kor. Ja, mä aina nivoro papo siton mittana akapet tetko tarui ramtaif. Well, tomato pe ranta pe mette kahwena momenet. Okay. Lachte waren siasog.